Ei kun PAL-versiota on, PAL-versio. Mulla meni NTSC ja PAL-versio pian sekaisin. PAL-versiota on. Sorge. Siis PAL-versiossa on niin tota, no ainakin niin tota, time trialeihin PAL-versio on about pakollinen, koska Pentapingviini PAL-versiossa niin sen kaikki statsit on täynnä, toisin kuin niin tota NTSC:ssä, missä on niin tota kaikki puolessa välissä. Sitten niin tota tässä PAL-versiossa voi valita kieliä, ja jos ei valitse ollenkaan kieltä, niin huomaat mitä tässä käy. Elikkä nää niin tota ei kuulu ääniä ja näitten päät niin huvittavasti vaihtuu näissä välispiikeissä. Mutta se myös nopeuttaa näitä välispiikkejä. Ja yksi välispiikki skippaantuu kokonaan, joka nopeuttaa tietenkin speedrun aikaa ihan mukavasti. Sen enempää eroa mä en osaa sanoa, mutta varmaan jotain pikku eroja löytyy. Mutta ne on ehkä ne tärkeimmät. Moro Jallona. Huh! Pari sekunnin päästä nähdään, että tuleeko oma personal best vai ei. Mun pitää onnistua tässä ekassa salarissa. Ei, ei! Se on ihan mun takana. Mut sentään pääsin sen edelle, nyt vaan pitää pysyä sen edellä. Tää on aika 50-50, tuleeks tästä mitään? Tästä ei tule omaa personal bestia, ellei mä testaa. Oh god. Nyt rukoillaan kaikkea Jumalaa ja muuta, että tää onnistuu. Mä pistän kaikkeni peliin tähän salariin. Sydän lyö. Mitä se näyttää? 5855. 59. Ei helvetti, mun pitää tehdä uusiksi, että mä saan. Ei. Ei helvetti, vitun! Puut! Ei! Tuo on varmaan huvittavan näköistä, mutta ei! Ei!